No kovastihan me tarvitaan meidän tiimiin uusia pompalaisia. Tullaan palkkaamaan uusia vastaanottovirkailijoita, kerroshoitajia, tarjoilijoita ja kokkeja ja sekä allasvalvoja. Tällä hetkellä ollaan pompalla Nurmeksessa. Meillä on ihana kylpylähotelli tässä Pielisen rannalla. Tosiaan tehdään hotellilaajennusta. Me saadaan siihen 92 upeaa uutta hotellihuonetta, jotka kaikki sijoittuu tuohon Pielisen rantaan. Meille tulee uusi 200-paikkainen ravintola, niin tarvitaan kaikkia työntekijöitä meille lisää. Täällä on ihan tosi ihana työryhmä. Olipa se nyt millä tahalla puolella, siivouspuolella, keittiöllä, niin kaikki autetaan niin kuin toinen toisiamme. Se on niin kuin se kaikista niin kuin mukavia. Ja tosissaan myös se, että on niin kuin monipuolinen työ. Että ei ole yksikään päivä samanlainen. Se tuopi sen niin kuin ilon ja mukavuuden tähän hommaan. No meidän työporukasta löytyy hyvin monipuolista ihmistä. Sanottaisiko, että kaikilla on mieli avoimena. Se on semmoinen niin kuin meidän työväki. Коли я прийшла на роботу, було дуже страшно, тому що не розуміла мови, інша країна, нові люди, але дуже сподобалось тим, що прийняли дуже люб'язно. Хоч ми інколи не розуміли один одного, це була мова жестів. Тому я знаю, що мої колеги завжди прийдуть мені на допомогу. Ei kannata miettiä sitä, etteikö niin kun täällä opetettaisiin tai jos tuntuu siltä, että onko minusta tähän työhön, niin kannattaa kokeilla. Saattaa yllättyä jopa itsekin siitä. Minulla ei ole matkailualan koulutusta, mutta silti hyvin pärjäilen täällä. Niin työjohto tukee työssä jaksamista tosi hyvin. No, lähiesihenkilö aina kyselee, varsinkin jos on pidempi työputki, että miten jakselet. Ja on kyllä, saapi kyllä sitä vapaata. Ja meillä on tosi hyvät nuo henkilöstöedut. Saapi hotelleissa alennusta, S-ryhmän kaupoissa saapi henksualen. Työterveyshuolto on tosi kattavaa ja sitten on vakuutusta ja autonpessua ja kaikkea mahdollista. Я вважаю, що і працювати, і жити для мене це найкраще місце у Фінляндії. Tämä on kyllä varmasti paras työpaikka, missä on ollut. Enkä edes valehtele. Että vaikka ollaan tällä syrjimmässä, niin ei tarkoita sitä, että oltaisiin jotenkin maalaisia, vaan meillä on tosi korkealuokkaiset ja hyvät palvelut, joita pystyy sitten rintarottingilla kyllä asiakkaille myymään. Ja ennen kaikkea myös sitten se, että meillä työntekijät on todella arvokkaita meille ja halutaan, että heidän elämä täällä on onnellista. Ja Nurmeksessa se on ehdottomasti mahdollista.